Hey everybody and welcome back to my channel. I'm in the Finnish woods today. It's a fantastic sunny day and it's a perfect day to make a new video in Finnish finally. So make sure the subtitles are switched on so that you can follow the English subtitles if you don't understand this language. Today's topic is the 3 things that I love the most about Finnish culture. There are many things that I like and there are also things that I dislike, but today we're going to talk about the things that I like from my point of view. So big disclaimer, that's just my personal opinion based on my personal experience as a foreigner who has learned the language, who has been to Finland many times, who hasn't lived here. And this can be different or very different from the experience that someone else has. So without further ado, let's get started and I really hope you enjoy. Morjens Suomen metsästä. Kiva olla täällä ja tehdä taas kokonaisen videon suomeksi pitkästä aikaa. Olen todella iloinen siitä, että tämä on tänään mahdollista. Tämän päivän aihe on 3 asiaa, joista tykkään eniten Suomen kulttuurissa. On tietysti enemmän kuin 3, mutta tänään me puhutaan vain näistä 3 asiasta. Ensimmäinen on varmaan se, että täällä Suomessa on todella kiva mun mielestä kiitoskulttuuri. Eli sana kiitos käytetään paljon enemmän ja enemmän tilanteissa kuin muualla. Me vertaan sen tietysti kulttuureihin, joita me tunnen hyvin, esimerkiksi Italian kulttuuriin. Ja mun täytyy sanoa, että musta tuntuu, että Suomessa sana kiitos käytetään paljon enemmän kuin Italiassa ja monissa tilanteissa, joissa Italiassa ei käyttäisi. Esimerkiksi aina kun on syöty ja noustaan ruokapöydästä, niin mitä sanotaan? Kiitos. Ja kaikki sanoo niin. Myös lapset oppii heti, että on tärkeää olla kiitollisia siitä, että on saatu ruokaa, että joku on nähnyt vaivaa sitä varten, että kaikilla olisi ruokaa. Ja myös myös kokki, eli se, joka laittoi ruokaa, kiittää. Se kiittää siitä, että oli mahdollista istua yhdessä, syödä yhdessä, saada sitä ruokaa. Mun mielestä tämä on tosi hieno juttu. Sitten myös esimerkiksi kunnioitetaan kaikkien ihmisten töitä sillä tavalla, että kiitetään vaikka bussikuskia. Bussikuskia käytetään aina kun nousee bussista. Ja eka kerta kun mä näin tämän, mä olin aika yllättynyt tietysti positiivisesti. Kaikki ihmiset kiitti, sanoi kiitos bussista noustaessaan, niin se oli melkein outoa italialaisen näkökulmasta, mutta joo, tosi kiva. Ja myös ravintoloissa, kun tilataan ruokaa, niin kuullaan kiitos siitä, että tilasit ruokaa. Tai sitten kaupassa sanon, mä otan vaikka, 2 patonkia, kiitos. Saako olla muuta? Ja sitten sanoo esimerkiksi pari olutta, kiitos. Ja mitä muuta? Sitten ei muuta, kiitos. Aina kiitetään. Ja mun mielestä se on vaan hienoa. Toinen asia, mistä mä haluaisin puhua tänään, on hiljaisuudesta. Suomessa tai suomalaisten kanssa minä opin nauttia myös hiljaisuudesta. Ei vaan siitä, että puhutaan. Tietysti se on kiva, mutta myös siitä, että ei puhuta. Myös siitä, että ollaan hiljaa. Ja musta tuntuu, että Suomessa hiljaisuudella on oma merkitystä, oma tärkeä tarkoitusta. Niin että se on jotain positiivista.
Muissa kulttuureissa te varmaan tiedätte, että esimerkiksi Italian kulttuureissa aina puhutaan paljon ja ei ole, siis heti kun on hiljaisuutta, voi usein olla noloa. Varsinkin jos on ystävien seurassa, niin jos on ihan hiljaa, tavallisesti pidetään ongelmana se, että on hiljaa, että ei ole riittävästi puhuttavaa. Mutta musta tuntuu, että Suomessa puhutaan, kun on puhuttavaa, kun on jotain sanottavaa, ja jos ei ole sanottavaa, ei puhuta. Mutta se ei ole ongelmaa. Ja voi jopa tarkoittaa, että jos on hiljaisuutta ja on ystävien seurassa ja on hiljaa, niin voi jopa tarkoittaa, että se ystävyys on todella hyvää, koska ei ole noloa, jos on hiljaa. Olen aika varma, että nykyään minä osaan nauttia hiljaisuudesta paljon enemmän kuin ennen, koska olen tutustunut Suomen kulttuuriin. Kolmas ja viimeinen täksi päiväksi ainakin asia on se, että musta tuntuu, että Suomessa kaikkia ajatellaan. Eli mitä me tarkoitan? Me tarkoitan sen, että kun menet johonkin paikkaan, niin huomaat, että on jotenkin ajateltu kaikkia. On ajateltu lapsia, on ajateltu vanhuksia, ihmisiä, joilla on esimerkiksi ruokavaliorajoituksia tai ongelmia, niin vaikka siis ravintoloissa, mutta ei vain ravintoloissa, myös noutopöydistä löytyy aina gluteenitonta ruokaa, vähälaktoosista maitoa tai jopa laktoositonta enemmän kuin vähälaktoosista laktoositonta maitoa niille, joilla on laktoosiintoleranssia ja niin poispäin. Tietysti tämä tapahtuu myös muualla, mutta musta tuntuu, että Suomessa tämä on ihan kaikkialla niin. Sitten esimerkiksi apteekista löytyy melkein aina leikkikulma lapsille ja tuoleja vanhuksille niin, että lapset voi leikkiä sillä aikaa, kun vanhemmat käy apteekissa ostaa lääkkeitä ja vanhukset voi istua ja odottaa siellä tai mitä muuta. No vaikka esimerkiksi koirapuistoja on Suomessa paljon ja ne on isoja. Eli on ajateltu ihmisille, joilla on koiria tai tietysti myös koirille. Joo, tämä on mun mielestä aika hyvä juttu. Siinä kaikki, mutta jos tykkäätte tästä tällaisesta videosta, niin voin tehdä lisää tulevaisuudessa. Mä voin esimerkiksi myös puhua siitä, mistä en tykkää Suomen kulttuurissa, mutta musta tuntuu, että sellainen video olisi tosi lyhyt. No tietysti täydellinen maa ei ole olemassa, eli on myös negatiivisia juttuja. Mutta tänään olen tosi tyytyväinen siitä, että sain puhua positiivisista asioista. Ja no niin, kiitos siitä, että katsoitte ja kuuntelitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka Suomen metsästä!